they've got so many problems. And lately I've been feeling kind of down. I hear you, the one I should talk to. I hear you, the best healer around. Dr. Jesus, will you help me? Make me better, make me whole. Dr. Jesus, Lord, I need you to mend my heart and save my soul. There's so many out there who need you. Do you think you could work me in? You see, I'm in the worst of condition, but mostly I just need me a friend. Dr. Jesus, will you help me? Make me better, make me whole. Dr. Jesus, Lord, I need you to mend my heart and save my soul. Dr. Jesus, Lord, I need you to mend my heart and save my soul. Amen. Joo, tässä tosiaan niin mennään tämän Jeesus-tohtorin luokse ja pyydetään, että paranna mun, korjaa mun sydämeni ja pelasta mun sieluni. Mäkin olen ollut uskossa tosi pitkään elämässäni ja joskus 80-luvulla tullut uskoon ja elämässä on ollut monenlaisia kuvioita sen uskon tulon jälkeenkin, mutta jossakin vaiheessa mulle kävi vaan silleen, että mä rupesin uupumaan töissä ja mulle tuli työuupumus ja tuli masennusta ja jotenkin elämästä katosi se ilo, joka siinä ehkä joskus oli ollut ja jotenkin mulla oli semmoinen ajatus jo, että niin kuin, mä oon ilmeisesti tullut nyt siihen ikään, että mä olin siinä jo lähempänä 50, kun rupesi niin kuin tuntua, että nyt hiipuu nämä voimat. Ja että ehkä se kuuluu niin kuin tähän ikään, että nyt niin kuin elämän ilo on niin kuin jo, se on niin kuin jo takana päin, tai kaikki parhaat jutut. Jatkuu useita vuosia tosiaan, sille mulla oli sitä työuupumusta ja mä olin vuorotteluvapaallakin siinä. Ja tuli semmoisia pelkotiloja ja tuntui, että se työskentely oli erittäin vaan töissä käyminen oli tosi rankkaa ja vaikeaa. Mut sitten siinä mulle tapahtui sellainen erikoinen ihme tässä kesällä 2015. Mä osallistuin sellaiseen Isän sydän viikkoon kesällä ja tosiaan se on semmoinen, missä oli paljon tällaista hiljaista rukousta ja sitten oli Raamatun opetusta. Ja siellä mä sitten olin hiljaisessa rukouksessa ja yhdessä kohtaa niin mä sitten sain semmoisen niin kuin kuvan siinä hiljaisessa rukouksessa. Ja mä näin niin kuin kuvassa tämmöisen omakotitalon, 60-luvun mallin, semmoinen tasakattoinen omakotitalo, siisti talo, puutarha, kaunis puutarha ja sälekaihtimet ja kaikki oli niin kuin päällisin puolin hyvän näköistä. Mutta siinä oli, siellä oli lukkoseppä töissä siinä talon ulko-ovella. Ja se korjasi sitä lukkoa siellä. Ja tämä oli tämmöinen väläyksellinen juttu, mutta mä niin kuin jotenkin tajusin, että tämä talo on niin kuin kuva minusta. Että mä oon 60-luvulla syntynyt ja
elämässä oli niin kuin päällisin puoli jotenkin kaikki hyvin, että mulla oli töitä ja mulla oli vaimo ja lapset oli jo isoksi kasvanut ja niin kuin, että voisi ajatella, että tuolla menee ihan hyvin elämässä tuolla tyypillä, mutta mä olin sisältä ihan rikki jotenkin ja jotenkin vähän niin kuin epätoivoinenkin siinä ja ilmeisesti mä niin kuin tulkitsin, että mulla oli jotenkin sydän mennyt rikki ja se ei niin kuin toiminut se sydän niin kuin sen pitäisi toimia niin kuin talossa, se oven pitää avautua ja mennä kiinni ja no sitten siinä, se viikko meni siinä eteenpäin ja se oli tosi hyvä viikko ja mä niin kuin jälkikäteen ajattelin, että tämä on ollut yksi mun elämäni parhaista viikoista, että jotenkin mä niin kuin vapauduin siellä. Et mulla oli ollut sellaista niin kuin hirveätä ahdistusta siitä, että mä en niin kuin riitä. Että niin kuin omassa työssäni opettajana niin oli niin kuin silleen rankkaa ja tuntui, että mä niin kuin vaadin itseltäni todella paljon ja musta tuntui, että mä en ole koskaan riittävän hyvä, että pitäisi vielä paljon paremmin pystyä ja että oppilaat ei arvosta mua ja että mä niin kuin jotenkin, mulla oli tällainen niin kuin jotenkin se asetelma ja sitten se jotenkin niin kuin vielä vahvistunut, että mulla tuli näitä tämmöisiä pelkotiloja siitä, että mä romahdan kohta, että mä en niin kuin selviä tästä hetkestä ja jotenkin mä koen, että niin kuin sieluvihollinen käytti niin kuin hyväkseen tätä mun tällaista niin kuin jonkunlaista niin kuin turhamaisuutta tai mitähän sen toisi sitten, mutta todellakin niin siellä niin kuin jotenkin mä yhtäkkiä niin kuin vapauduin ja rentouduin sen viikon aikana ja mä ajattelin, kun mä lähdin kotia sieltä, että no, tää oli hyvä viikko, että katsotaan, että miten tästä varmaan palataan takaisin tähän vanhaan masennukseen ja kurjuuteen, mikä mun elämässä oli jotenkin ja sellainen niin kuin ilottomuus, mutta sitten niin se ei niin kuin lähtenytkään pois. Et mä olin niin kuin siitä aika yllättynyt, että niin kuin, että Jumala oikeasti se teki jotakin mun sisimmässä, niin se varmaan jotenkin korjasi se mun sydämen, että mulle tuli sellainen tunne, että niinku elämässä on niinku iloa ja mä jotenkin hyväksyn itseni ja mä koin jotenkin, että mä oon oikeasti, niinku, mut on niinku ennalle asetettu niinku siihen asemaan, mihin Jeesus on mut sovittanut silloin monta vuotta sitten, niin, että mä saan olla niinku taivaan isän poika, niin mulle löytyi sellainen, niinku, että mun ei tarvitse niinku yrittää olla mitään sellaista, mitä mä en, niin kuin, mihin mä en niin kuin luontaisesti pysty. Et Jumala on tehnyt mut niin kuin hyväksi ja riittävän hyväksi. Ja hän on kutsunut mut siihen opetustyöhön. Mulla on siihenkin ollut kutsumus aikanaan. Ja että jotenkin se ilo niin kuin palasi silloin. Ja sitten jossakin muutamalla hetkenä tuossa viime vuonna, kun oli sitten semmoisia, oli tosi tiukkoja jaksoja opettajan työssä, se vaihtelee vähän se työmäärä aina välillä, että toisinaan on tosi paljon sitä työtä ja toisinaan on vaan niin kuin melko paljon työtä. Mutta mulla se on niin kuin pysynyt se sellainen hyvä ilo siinä, että jotenkin se oli Jumalan ihme. Hän halusi niin kuin jotenkin palauttaa ja muistuttaa mua siitä, että mä olen niin kuin hänen poikansa ja että hän pitää musta huolta ja että mä voin niin kuin olla silleen niin kuin vapaa niin kuin lapsi, mikä on jotenkin sellainen mun sisimmäin olen. Mä koen jotenkin sisimmäisen, että musta on jotain sellaista lapsen omasta. Ja jotenkin se oli vaan, niin kuin, mä en niin kuin jotenkin uskaltanut tai pystynyt. Se oli jotenkin mennyt mun sisimmässä joku asia sillä lailla lukkoon, että mä en pystynyt olemaan se vapaa lapsi, mikä mä sisimmässäni olen. Ja sitten se niin kuin palautettiin mulle. Ja se on mun todistus siitä, että taivaan isä on todella hyvä ja että kannattaa niin kuin häntä etsiä niin kuin elämässä joka päivä ja ennen kaikkea, että ol viettää aikaa siinä taivaan niin kuin läsnäolossa ja että se on niin kuin valtavan tärkeää meille, että meillä on niin kuin aikaa myös kuunnella, mitä hänellä on meille sanottavaa ja että just se, mitä Pauliina luki siinä alussa, että Jumalalla on meille aika kivoja juttuja sanottavana ja hänellä on meille annettu semmoinen sopiva tehtäväkin. Me ei tarvitse siitäkään oikeastaan murehtia, että mikä se meidän tehtävä tässä Jumalan valtakunnassa on. Jumala antaa meille sen tehtävän, minkä hän antaa. Että meillä ei tarvitse olla mitään palvelustehtävää, vaan me voidaan itse olla omat palvelustehtävämme. Että me ollaan sitä, mitä me ollaan omalla paikallamme ja se on niin kuin se tärkeä juttu. Me emme hetkeä tiedä epävarmoina, me tässä voiton päivää odotamme. Ei uskon suunnan, ei ihon väärin takia, tuomita silloin enää toisiamme. On meillä unelma, yhteinen unelma, ja tämä toivo vielä tallellaan. On meillä unelma, yhteinen unelma, lopulta saamme kaiken tasata.
Orjien lapset ja jälkeläiset herrojen, he ovat jälleen samaan pöytään syömään. Ja jälleen maailma yksi on ja yhteinen, ei kukaan veljeänsä nouse lyömään. On meillä unelma, yhteinen unelma, ja tämä toivo vielä tallella. On meillä unelma, yhteinen unelma, lopulta saamme kaiken tasata. Vihdoin virvoittavan sateensa, kun koittaa aika, josta haaveilemme. Viheriöi vuoret hukkaan hukkaan pukeaa, ja riemut täyttää meidät pelkäemme. On meillä unelma, yhteinen unelma, ja tämä toivo vielä tallellaan. On meillä unelma, yhteinen unelma, lopulta saamme kaiken tasataan. Yön jälkeen kerran me aamun silmät avaamme, kuulemme vapauden kellon soiton. Me silloin veisaamme halleluja Herralle, pimeydestä hän on saanut voiton. On meillä unelma, yhteinen unelma, ja tämä toivo vielä tallellaan. On meillä unelma, yhteinen unelma, lopulta saamme kaiken tasata. On meillä unelma, yhteinen unelma, ja tämä toivo vielä tallella. On meillä unelma, yhteinen unelma, lopulta saamme kaiken tasata. Evankeliumi on sitä, että tänään kaikki voi olla kohdallaan. Aika uskomatonta. Jos ajattelet, että tänään joka ikinen asia sun elämässä voi olla kohdallaan. Koska Jumalalle se on mahdollista. Sitä Jumala haluaisi. Mitä hän haluaisi tänään meillä on sitä, että jokainen saisi kokea, että hänellä on suhde, uusi asema Jumalan kanssa. Jumala voi tehdä tämän. Ja saatte, että Jesajan kirjasta luetaan heti alusta ensimmäinen luku ja 18 jae. Täällä sanotaan näin hienosti, että vaikka teidän syntinne ovat verenpunaiset, ne tulevat lumivalkeaksi. Vaikka ne ovat purppuran väriset, tulevat ne villan valkoisiksi. Jos ajatte, että mikä tässä taustalla kuuluu, on se, että vaikka sun tilanne olisi kuinka huono, vaikka sä olisit kuinka syntinen ihminen, vaikka sä olisit kuinka paljon tehnyt vääriä asioita, niin ne voivat tulla lumivalkeaksi. Huomaatko tämän vastakohdan? Jumala voi ennalta asettaa, Jumala voi asettaa meidät uuteen asemaan. Jumalalle se on mahdollista. Koska hän on Jumala. Mutta tänään kaikki voi olla kohdalla. Jos tämä on sun kipupiste, että sulla on niin paljon elämässä syntiä, rikkomuksia, että sä et uskalla, jotenkin sä ajattelet, että tämä ei voi koskettaa minua tämä sovinto, niin Raamatussa sanotaan tällä lailla, että vaikka ne sun syntis ja sun elämäs ja sun teot on veriruskeat, niin ne voi tulla lumivalkoiseksi. Ja ajattelee, miten kaunista on semmoinen kimalteleva lumihanki, ajatella, että sen puhtaampaa valkeutta ei ole olemassakaan, niin Jumala pystyy meidät puhdistamaan. Jumala pystyy meidät sovittamaan. Ja tänään me julistetaan justiin tätä sanomaa, sovituksen sanomaa. Ja sitten toinen kohta Jesajan kirjasta. Jesaja 43. Niin täällä on väliotsikkona tällainen ihana otsikko, että Herra tekee uutta. Eli mitä Jumala haluaa tänään tehdä? Uutta. Meissä uutta. Hän haluaa, että meillä tänään olisi uusi asema hänessä. Jesaja 43 ja 18. Älkää entisiä muistelko, älkää menneistä välittäkö. Katso, minä teen uutta. Nyt se puhkeaa taimelle. Ettekö sitä huomaa? Minä teen tien autiomaahan. Virrat aavikolle.
Jumala tekee tätä näin. Ajattelin, että mitä Jumala sanoo meille tänään. Elä mieti sitä, mikä on sun elämässä. Elä mieti sitä, mikä on sun menneisyys. Älkää menneistä välittäkö. Katso, hän, Jeesus Kristus, tekee uutta. Hänellä on voima ja valta tehdä uutta meissä. Hän pystyy poistamaan, ja kun hän pystyy tekemään ihmeellisiä asioita. Kun me luetaan Raamattua, niin ei Jeesus ole joku kaukainen teologinen oppi, miten me puhutaan hänestä eri näkökulmia, vaan Jeesus on elävä persoona. Kun hän oli täällä maailmassa, niin hän ei kulkenut kenenkään ohitte. Hän ei kulkenut sairaitten ohi, hän paranti kaikki. Hän ei kulkenut vaivattujen ohi, hän auttoi kaikkia. Hän rakasti, hän hoivasi ihmisiä, hän teki heitä ehjäksi ja eheäksi. Hän nosti ihmisiä niistä heidän menneisyyden tilanteista uuteen toivoon ja tulevaisuuteen. Ja kun mä ajattelin, että tänään mä haluan teille julistaa sitä ja kertoa teille Raamatun sanasta sitä, että mitä Jumala meiltä odottaa, että hän voisi tänään tehdä meissä uutta. Jotta hän tänään voisi asettaa meidät uuteen asemaan, mitä meissä tulisi olla. Ja tutkitaan tätä sanasta. Ja tämä asia tuli mun sydämelle, kun mä olin tässä hiljattain vastaanottokeskuksessa. Ja se on semmoinen kaveri, mikä oli asunut Pohjoismaissa ja sitten hän oli asunut taas Lähi-idässä ja tullut takaisin Suomeen. Hän rupesi selittämään, hän oli vähän niin kuin vihainenkin. Hän selitti mulle, että mä en voi uskoa mihinkään uskontoa, että kaikki uskonnon suunnat, niin ne vaan tappelee toistensa kanssa, että mä haluaisin vaan rakastaa kaikkia ihmisiä. Ja mä haluan olla vapaa. Mä tulin Irakista pois, koska mä haluan olla vapaa. Niin sitten mä sanoin hänelle, että mä tiedän mun ystävän, joka ajattelee samalla lailla, että hän sanoi sitä, että tulisi rakastaa kaikkia. Hän puhuu vapaudesta. Ja sitten kuka tämä ystävä? Mä sanoin, että sä rakastuisit tähän ystävään. Ja sitten kuka hän on? Mä sanoin, hän on Jeesus Kristus. Hän puhuu vapaudesta. Hän puhuu elämästä, rakkaudesta. Mä sanoin, hän, ja se oli kova sana, sanoi, että hän sanoi, että rakasta viha miestäsi. Jeesus opettaa tällä, että rakasta ja siunaa viha miestäsi. Ja loppujen lopuksi, kun keskusteltiin, niin se kääntyi heti toistepäin hänen ajatusmaailmaan. Hän halusi lukea Raamatun sana. Hän halusi tutustua tähän ihmiseen. Mä sanoin, että sääkö etsit sitä, että sä voisit rakastaa kaikkia ja elää vapaana? Niin tässä on sulle sanoma. Sitä Jeesus julistaa meille tänäänkin. Että me voidaan siunata kaikkia, me voidaan olla vapaita, me voidaan rakastaa, me voidaan tuntea olevamme rakastettuja ja me voidaan olla vapaita. Ja tiedättekö, miten maailma sitoo ihmisiä? Jumala katsoo säälien meidän puolemme tänä päivänä, koska meillä on monella taustat. Ei me kaikki voida kertoa elämän tarinoitamme tässä, että miksi me ollaan niin vammautuneita, miksi me ollaan niin rikkinäisiä, minkä takia kävi näin kuin kävi, minkä takia me säryttiin, minkä takia meidän syntimme tuli veri ruskeaksi, minkä takia minä masennuin, minkä takia minä sairastuin, minkä takia multa lähti toivo ja tulevaisuus. Jumala tietää meidän kertomuksemme, hän tietää meidän taustamme, hän näkee meidän lapsuuden, hän näkee meidän pettymykset, hän näkee kaiken meistä. Hän säälien katsoo meidän puoleemme. Hän ei särkynyttä ruokaa muserra. Ei tänäänkään, ei kenelläkään meistä, vaan hän voi tehdä uutta elämää. Raamattu sanoo, että on niin kuin pieni kynttilän sydän, joka suitsuttaa, niin hän ei sammuta sitä. Jos sulla tänään on pieni liekki, pieni toivon kipinä, että tänään mä tulin kuuntelemaan evankeliumia Jeesuksesta, Kristuksesta. Se on mun toivon kipinä, niin tänään hän suitsuttaa sun liekin täyteen voimaa, koska hänellä on valta tehdä se. Hän ennalta asettaa meidät, hän antaa meille uuden aseman, hän lunastaa meidät, hän vapauttaa meidät. Tänään me voidaan olla uudessa asemassa. Raamatussa jatkuu tämä Jesajan kirja tällä tavalla, että entisiä ei pidä muistella. Ja mulla on muuten hauska, mulla on aina yksi kaveri. Yksinkertainen kaveri, mikä aina soittaa, että voi että kun meni niin huonosti silloin aikaisemmin, mennyt elämä meni niin tosi huonosti, mä sanoin, että elä sitä murehdi, meneekö sulla tänään hyvin? No tänään menee tosi hyvin, mutta ennen meni niin tosi huonosti. Mä sanoin, ei sillä menneellä ole mitään väliä, että Jumala sanoo, että hän heittää meren syvyyteen koko menneisyyden, että vain tällä hetkellä on merkitystä. Ja tämä on meille niin vaikea käsittää. Ei eilisellä ole merkitystä, huominen ei ole vielä tullut, mutta tänään auttaa Jumala. Tänään meillä on toivo.
Tänään Jumala on meidän keskellämme. Tämä on se hetki. Mutta minä pyyhin pois sinun rikkomuksesi itseni tähden, enkä sinun syntejäsi muista. Kun ajatellaan, miten rakastava Jumala meillä on. Tämä oli Jesaja 43 ja 25. Että Jumala rakastaa niin paljon, että hänen oman itsensä vuoksi haluaa pyyhkiä pois meidän syntimme. Kun ajatellaan, että miten Jumala näkee meidät tänään täällä. Tiedätkö, jokaista, hän katsoo jokaista Kristuksen läpi. Hän ajattelee, että sinut minä haluan lunastaa, sinut minä haluan asettaa uuteen asemaan tänään. Sinut minä haluan nostaa pois menneisyydestä, sinut minä haluan armahtaa. Hän puhuu meille kaikille tätä ja hän katsoo meitä Kristuksen läpi ja hän näkee, että mitä meistä voi tulla silloin, kun me ollaan täydellisesti eheitä, silloin, kun me ollaan perillä paratiisissa, silloin, kun kaikki rikkinäisyys, raihnaisuus on meistä hävinnyt. Ja ajatelkaa, miten valtava sana on, sana pelastus. Pelastus on saattaa eheäksi. Jumala saattaa meitä eheäksi. Jumala parantaa meitä. Jo nyt täällä maailman ajassa. Ajattele, miten kaunis sanoma. Ja kun mä ajattelin, että jos emme tänään julistettaisi Jeesusta Kristusta, niin kyllä nuo kivetykset tuolla Helsingin kadulla huutaisi Jumalan puoleen. Onko jotakin toivoa? Mä olin ennen tätä tilaisuutta tuolla kadulla, niin aina törmään heti tähän kysymykseen, että on niin paljon uskontoja, on niin paljon erilaisia ajatuksia ja on niin paljon buddhalaisuutta ja kaikkea. Niin hyvin nopeasti, kun alkaa keskustelemaan vähän eteenpäin. Ja mä oon tämmöisen esimerkin aina kertonut kadulla, että kun on erilaisia uskomuksia, että miten vaikka elämä jatkuu jossakin tuolla nirvanassa avaruudessa, niin mä oon kertonut tämmöisen esimerkin, että kuvittele, että sä istut kuuplaneetan pinnalla ja sulla on kaksi drinkkiä käsissä, kaksi lasia. Toisessa lasissa on kuolema, kun sä juot sen, niin sä kuolet. Ja toisessa lasissa on ikuinen elämä. Mutta sä istut yksin kuuplaneetan pinnalla. Ja jos sä rupeat miettimään, niin hyvin ahdistava ajatus, että lakata olemasta. Kuolla pois. Se tuntuu ahdistavalta. Ei ole tarkoitettu tällä tavalla. Ja toinen lasi, ikuinen elämä, elää ikuisesti kuuplaneetan pinnalla. Lähde tähän ajatusleikkiin mukaan. Miltä tuntus 2000 päivää, 3000 päivää, 10 000 päivää? Joo, okei. Eli he tuli vastaus, että kuolema olisi paljon parempi lasi juoda se kuolema, kun elää ikuisesti kuuplaneetan pinnalla. Mutta tämän tarkoituksena on kertoa se, että olisiko ilman Jumalaa mitään merkitystä millään. Jos ei ole Jumalaa, niin mitä sitten, jos me ikuisesti leijuttaisiin jossakin tuolla avaruudessa? Se olisi kauhea kohtalo. Ei millään voi olla mitään tarkoitusta, ellei ole Jumalaa. Mutta kun meillä on Jumala, niin on tarkoitus. Ja meillä on rakastava Jumala, niin silloin meillä on toivo. Se on vielä enemmän. Jos ajatellaan, että jos me päädytään siihen, että okei, tarvitaan Jumala, että kaikella on joku tarkoitus. Sitten me tarvitaan Jumala, jota me voidaan lähestyä. Ja meillä on Jeesus Kristus. Hän rakastaa, hän haluaa sovittaa. Ja sitten kun jutellaan vielä vähän enemmän aikaa, okei, mietitään samalla lailla, että pitää olla rakastava Jumala. Muuten meillä ei ole toivoa. Oletteko samaa mieltä? Jos Jumala ei ole rakastava, niin kellä ei ole toivoa. Tähän asti kun päästään, niin sitten itse muistelen sitä, kun mun keuhkot puhkes pari kertaa ja oli aivoverenvuoto. Ja sitten mulla oli vielä näin erikoinen juttu, että mun sydän, niin sieltä tuli joku ihmeellinen, se oli joku sydänlihastulehdus tai joku, mutta kun mä menin lääkäriin, niin mä menin kertoa sen lääkäri, että mulla on kyllä nyt ihme juttu mun sydämessä, että tästä kuuluu tämmöinen ihmeellinen ääni. Niin sitten se lääkäri katsomaan vähän, että no, kuuleeko kukaan muu tuota ääntä? Niin sitten musta kuulee, että kuuntelee, se otti ne, mikä se on, stetoskoopit korvia, tuli kuuntelemaan. Sitten, että sä tarvitse sitä, että tuu tuohon metrin päähän ja kuuntele, niin se tuli sen metrin päähän ja sitten kuului vain. Joka sydämenlyönnillä kuului napsaus. Niin sitten mä kysyin, että no, onko mulla nyt kaikki hyvin? Niin sanoi, että no ei varmasti ole kaikki hyvin, kun sydän laittaa niin kuin rehupuimuri. Se oli pohjalainen lääkäri, niin sanoo vähän suoremmin. Mutta kun ajatteli, että kaikki ne kokemukset, että lähestyy kuolemaa ja kuolema edessä, onko monta nimeä huutaa avuksi? Ketä sä huudat avuksi, kun kuolema
on sun edessä. Jeesusta, Kristusta. Ei ole mitään muuta nimeä annettu. Ei ole mitään muuta nirvanaa tai olotilaa. Ei ole mitään toivoa. Ei ole ketään, kuka rakastaa. Ei ole ketään, kuka sanoo, että hän on. Ja mä ajattelin, tänäänkin kerron kadulla tällä tavalla, että ajattele Jeesusta. Sun pitää miettiä hänestä joko kahdella tavalla. Hän oli täys mielipuoli tai hän oli sitä, mitä hän sanoi olevansa. Koska tulee mies, joka sanoo, että minä olen Jumala ja ihminen, minä olen Jumalan poika. Niin joko ajatella, että hän on joko se tai joko hän on hullu. Mutta hän teki sen tien, hän vei sen loppuun asti. Hän paranti sairaita, hän antoi syntejä anteeksi. Eli Jeesus Kristus on toivo meille. Ei ole mitään muuta toivoa. Että jotenkin, jos alat lukea Raamattua, niin sun pitää jompikumpi päätös tehdä. Joko hän ei ole sitä, mitä hän sanoi, tai hän on sitä, mitä hän sanoi. Mutta sitä, mitä me tänään julistetaan, niin meistä monet on kokenut tämän vapautuksen, että Jeesus Kristus on sitä, mitä hän sanoo. Hän on Jumalan poika. Hän antaa syntejä anteeksi. Hän rakastaa meitä. Hän haluaa ennalta asettaa meidät uuteen asemaan. Tämä on totta. Tämä on todella totta. Jeesus rakastaa. Jeesus haluaa pelastaa. Ja kun itse syntisenä ihmisenä kuolema edessä rukoili tällä tavalla, että Jeesus, nyt mulla ei enää mitään, ehkä mä kuolen. Niin piisaako sun veri mun syntien hinnasta? Muuttuuko mun veriruskeat synnit lumivalkoiseksi? Pääsenkö perille sun ristintyön vuoksi? Ja kun rukoili tämän rukouksen, että piisaako sinun veresi? Ja sai kuulla sen äänen, että se piisaa. Niin siinä on kaikki ystävät, mitä me voidaan tässä elämässä löytää. Tämä on se sovinto. Ja kun sä saat ottaa vastaan tämä Jeesuksen Kristuksen veren voiman, niin sä saat kokea, että kaikki palautuu uuteen asemaan. Sä saat kokea uutta elämää, uutta toivoa. Tämä on hetken kestävä ahdistus, Raamattu sanoo se. Tämä ei tule olemaan helppoa, mutta iankaikkisuus antaa uuden näkökulma asioille. Me mennään kohti ikuista elämää. Me voidaan luottaa Jumalaan. Hän antoi meille vastauksen näihin ongelmiin ja vastaus on Jeesus Kristus. Ja tänään, mikä mun sydämellä on se, että kenenkään ei ole pakko lähteä pois täältä niin, että hänen sydämensä ei olisi nähnyt Jumalaa. Nyt on kyse sun tilanteesta. Sun hetkestäsi. Ja älä anna elämän lipua ohitte. Jos sä suostut sydämessäsi nöyrtymään, niin sä saat kokea sen ihme, että sun synnit annetaan anteeksi. Sä saat ottaa kiinni tulevaisuudesta ja toivosta. Ja tämä maailma-aika ei tule loppumaan iankaikkisesti. Sun päivät ei tule jatkumaan loputtomasti. Elämä on rajallinen. Sen takia on vakava julistaa evankeliumin sanomaa, koska evankeliumin sanoma laittaa ihmiset tekemään jotakin. Huomaatteko? Ei tämä ole niin, että voi lähteä samanlaisena tänään pois. Joko sun pitää perääntyä tai joko sun pitää astua syvemmälle sisään. Jeesuksen luokse. Tule Jeesuksen luo tai lähte pois hänen luotaan. Se on surullista, mutta se on myös onnellista. Onnellisia ovat he, jotka näkevät Jumalan. Onnellisia ovat he, jotka sydämestään kääntyvät tänään Jumalan puoleen. Ja mä uskon, että Jumala antaa Suomeen herätystä. Mä uskon, että Jumala haluaa pelastaa ihmisiä. Mä uskon, että Jumala alkaa toimimaan, kun me vaan julistetaan hänen veren evankeliumia. Ja tänään me tehdään sitä. Ja tänään meillä jokaisella on tämä toivo, tämä tulevaisuus. Tänään me saadaan veriruskeat synnin anteeksi. Tänään me saadaan kokea, että Jumala asettaa meidät uuteen asemaan. Ja ajatelkaa tätä ihmismielen termein, että jos sulla on 1 000 000 euroa velkaa ja oot konkurssiin menossa ja omaa firmaa pyörität ja tulis kulle kaveri ovesta, että mä maksan nämä sun velat, että siirretään tämä sun yritys nyt uuteen nousuun ja uuteen asemaan, että ei tarvitse niinku murehtia, että mä hoidan kaikki ne velat, niin tuntuisi valtavalta, että nyt saa uuden alun ja lähtee uudestaan tekemään elämää. Ja tämä on vain pieni huono esimerkki siitä, että Jumala haluaisi meidän menneisyyden katkaista tähän päivään. Sillä ei ole väliä. Mennyt on mennyttä. Ja tästä aloittaa uuden elämän. Tästä hetkestä. Siinä on tämä evankeliumin sanoma. Herra kädelläsi asua mä saan.
turvallisin käsi päällä maan. Siellä kaikki saavat uuden sydämen, rauhan annat haavat sitoen. Onneni on olla Herraa lähellä, turvata voin yksin Jumalaan. Onneni on olla Herraa lähellä, tahdon laulaa hänen teoistaan. Herra kädelläsi iloita mä saan, se on rikas käsi antamaan. Siellä armahdusta meille tarjotaan, eikä kadotusta milloinkaan. Onneni on olla Herraa lähellä, turvata voin yksin Jumalaan. Onneni on olla Herraa lähellä, tahdon laulaa hänen teoistaan. Kädelläsi itkeän mä saan, kohonnut eikäsi kostamaan. Sitä naulat pisti pahuus ihmisten, anteeksi soi risti kaiken sen. Onneni on olla Herraa lähellä, turvata voin yksin Jumalaan. Onneni on olla Herraa lähellä, tahdon laulaa hänen teoistaan.